Hyvää iltaa ja kiitoksia tästä miellyttävästä valinnasta. Lämmittää todellakin mieltä. Ja koen tämän sillä tavalla, että tämä huomio-osoitus ei tullut pelkästään minulle, vaan meidän koko valmennustiimille. Meillä oli huikea tiimi, tehtiin sillä huikea tulos. Ja tietysti sen takana on huikea joukkue. Ja tänään en valitettavasti pääse paikalle, koska olen siellä, missä oikeastaan valmentajan kuuluukin olla. Meillä on parhaillaan peli meneillään Klassikkia vastaan. Ja haluamme osoittaa heille, että Jyväskylä ei heille ole edelleenkään mikään hyvä paikka. Mutta itse en pääse paikalle siis, mutta kyllä tämä hirvi kravatti pääsee paikalle, että se on vaimoni minulla joskus 10 vuotta sitten ostanut tuolta Kööpenhaminasta, niin tärkein taustatukin, eli vaimoni tulee hakemaan tämän palkinnon, ja kyllähän rehellisesti voi sanoa, että kyllähän osa siitä hänelle kuuluu, että ei näin pitkään valmentajauraa voi ilman hyvää taustatukea tehdä. Mutta vielä kerran, oikein hyvää iltaa, nauttikaa urheilusta ja ennen kaikkea nauttikaa toistenne seurasta. Pitäköhän meille peukkuja.